ei kukaan tehnyt mitään. Ei, niin kuin, ei tapahtunut mitään. Oli vähän semmoinen niin sanottu nollatilanne. Mä tiedän, mihin suuntaan se aktiviteetti oli painottunut, kun mä en ollut mukana siinä. Minun jotenkin tyyli ei sopinut kuulla mihinkään yhdistykseen. Se ei ollut punk. Eihän punk ollut semmoinen, että näin täytyy olla, vaan se piti olla se elämän style itse niin kuin elää ja tehdä. Ja että jotkut tajusivat sen, että tässä vaan niin kuin dokataan ja niin kuin, sitten valtiot tai nostetaan työttömyyskorvasta. Oli joku tilasto, että Suomessa on 60 000 ihmistä työttömyyskortistossa ja Kekkonen oli kovinkin huolissaan. Se kai niin kuin tuli joku hätätilalaki tai jotain. Et kun sitä vertaa esimerkiksi niin kuin tähän 500 000, mikä melkein on koko ajan nykyisin työttömänä, niin se niin kuin kuulostaa aika oudolta, 60 000 työtöntä, niin siitä ollaan huolissaan. Asfaltia riittää niin kuin teitä lippuhinnaa ja päivä on pitkä, jotka katua mittaa. Tässä jos kestää tai pakko tehdä on, kun on rahaa koon. On vielä työtämä päivä, kun elämän ilossa on pelkkä häivä. Perkele, olen työtön, olen työtön, olen työtön, olen työtön. Mä olin uimahallissa lauantaisin, niin tulin Olen työtön single. Se oli mun mielestä, se oli 77. Niin mulla oli pakko niinku puida siihen uimaan. Altaan reunaa ja kuunnella, mikä tää on. Olen työtön, perkele, joku kiroilee. Oho, tää on kova juttu. Se on, sehän oli sitten Pelle Haminasta. Miten sinä haluat sanoa tällä musiikkalla? Tahdon sanoa asiat halki. Tahdon sanoa, miten asiat on nykypäivän yhteiskunnassa. Ja se on mun tapani pitää hauskaa se musiikki. Se on mulle se on ilosta ja hauskaa musiikkia. Siis toi musiikkina. Se mitä se sanoo, niin se sanoo, puhuu totta. Se on mitä täällä on. Mäkin kun mä olin tavallaan vieras siellä Savonlinnassa, kun mä oon itse Haminasta kotosi. Ja mä olin vaan siellä sen 3 vuotta opiskelemassa. Ja sitten siellä oli yksi sellainen baari siinä pääkadulla. Ja sitten missä kävi joskus aina, niin siellä näki sellaista jengiä niin kuin keskellä päivää, joka on notku siellä. Varsinkin nuoria miehiä ja ne niin kuin lipitti kaljaa ja tuli se fiilis, että noilla ihmisillä ei ole niin kuin mitään, niin kuin, niillä ei ole duuni eikä niillä ole sellaista suunnitelmaa ehkä tulevaisuudesta. Ja vähän sellainen tietynlainen apaattinen fiilis. Millä tavalla te olette kokeneet tuon työttömyyden? Millä lailla se on vaikuttanut teihin? Eipä oikein mitenkään. No onhan se rahallisesti tietenkin vaikuttanut. Pitää vähän miettiä, mitä panee päälle, kuinka arvokasta kannattaa panna. Niin sitten menee aika hukkaan kokonaan. Tuntuu, että tämä on ihan turhaa hyppiä. Mä olin siihen aikaan, kun ennen kuin mä aloin Problemsissa soittaa, niin mä olin makkaratehtaalla hommissa. Et sekin oli sitten, kun tämä lama 77 tuli, niin ne vähän jengiä, että ihan sama tänä päivänä, kun on näitä firmoja menee nurin. Tai ei mene nurin, mutta ne lopettaa toiminnan Suomessa. Mutta se oli ihme juttu, että lopettiko silloin vuonna 77 ihmiset makkaraa syöneet. Mä olin tuossa Sörkassa makkaratehtaan, sieltä potkittiin mielettömästi ihmisiä. Ei jäänyt kuin tyhjä talo sinne. Sitten oli pakko alkaa soittaa punk rockia. Niin se vaan käynnissä. Ei tällä mä mun pää käy, ei käy. Vaikka mitä duunista edessä näy. Entä syystä, miltä mitä noudata en? Sanosta teko, hyllille liian vaikea toon. Liian vaikea toon. Mitä sä teet yhtenä? Sinä olet myös ollut työttömänä jonkin aikaa. Miten se vaikutti sinun tuo työttömyysaika? Niin ehkä se poikkeaa tästä nykytilanteesta siinä mielessä, kun mä olin työtön, niin mä olin työtön yksin. Nyt tämä työttömyys on niin yleistä, että
kenenkään työttömän ei välttämättä tarvi olla yksi. Ja se ehkä helpottaa sitä tilannetta noin henkisesti. Nimittäin se, miten se mun vaikutti, niin ensin hyvin masentavasti ja silleen, että mä olin ihan niin kuin lamassa, ei pystynyt mitään tekemään ja odotti vaan, että päivät menisi nopeasti. Me oltiin työttömiä ja me otti niin kuin päähän sit kaikki, kun ei siihen aikaan ollut mun mielestä niin kuin mitään asia minnekään sosiaalitoimistoihin ja tällä lailla, että olisi päässyt jaloille, mutta miksi sitä olisi? Itse asiassa semmoinen irtolaisen elämä oli ihan okei. Ja meillä oli jo omat keinot tulla toimeen, että me kerättiin pulloja ja mitäköhän muuta. Ei me oikein silloin siihen, ei ollut mitään tehtävissä, kun ei ollut duuneja yksinkertaisesti. Yli 2 vuottakin moni on työttömänä ollut, niin se on sopeutunut sen elämän rytmiin. Sopeutunut nousemaan ylös joskus puolen päivän aikaa ja menemään myöhään nukkumaan ja sopeutunut tulemaan toimeen siihen suhko pienellä rahalla, mitä saa työttömyyskorvauksia. Noin yhtäkkiä, kun tähän tulee muutos, sitä vieroksui. Ei siihen pysty sillä tavalla mukautumaan siihen uuteen rytmiin. Siitä tämä johti, että se taas liittyy siihen apaattisuuteen, että näin on hyvä, koska näin on, tämä on todellisuutta, niin en mä tahdo enää muutosta tähän sitten, että antaa mennä näin vaan. Keitä putkita pään, me sanotaan, älä kysy, me ette ole mitään. Mä inhoon, ihan inhoon, täältä kuvaakaan, tartotaan, apani jatkaan. Joko olet meitä vastaan, tai liityt meihin. Me nousemme kapinaan, ja me arvostan. Mä ihoon, ihan ihoon, täältä kuvaakaan. Lautto, mistä on kysymys, kun puhutaan sodasta apatiaa vastaan? Sodasta niin kuin kaikkea semmoista, mitä sä et tee vastaan, ja sit flipperipelun. No ei kukaan tehnyt mitään. Ei, niin kuin, ei tapahtunut mitään. Oli vähän semmoinen niin sanottu nollatilanne. Mun mielestä Helsingissä, missä niin kuin tää meillä lähti, niin ei meillä ollut sillais, mun mielestä kunnon nuorisotoimintaa, niin kuin tämmöstä, mitä nyt täällä maaseudulla taas, että meillä on urheiluseuratoimintaa. Ei ollut niinku mitään tekemistä. No oikeastaan siitä se kaikki lähti sit. Tehtiin koulun veistosallissa kitara ja perustettiin lähipiirin kanssa bändi. Soitettiin putkiradioiden kautta ja siitä eteenpäin sit tuli tää Kill City aika tai Keken kertsi ja siellä törmäsin Ralfiin ja siitä sit oikeastaan lähtikin. No mikä sut sai Ralf liikkeelle näitten rockklubien puitteissa? Siis mikä sai mut liikkeelle? Jengi on lähtenyt sun perässä vaatimaan itselleen toimitiloja ja te ootte saanut jo jotain aikaa. Mistä on kysymys? En mä usko, että ne on mun perässä lähtenyt. Kyllä ne on enemmän lähtenyt oman itsensä takia kuin mun takia. Kill City oli tämmönen puutalokortteli Kalliossa ja mitä siellä silloin tapahtui, kun se alkoi, niin se oli tämmönen kaupungin nuorisokerho. Keken kertsiksi, kun mä kuuluin siihen ja Ralfilla oli siellä semmonen pienet toimitilat ja niillä oli tämmönen Freakout Club. Tämmönen niinku hörhömusaa niinku mun näkökulmasta katsottuna. Pitkät tukat kuuntelee musaa, mistä ne ei ymmärrä tuon taivaallista. Ja siinä yhteydessä sit kai se yhdistyminen alkoi, että Ralfi kuuli, kun me vedettiin siellä meidän tavalla musiikki ilman mikrofonia ja putkiradiot täysillä ja ääni kuului kaikesta yli. Sen verran oli ääriöteltu ääni. Kuulija, kun ei ollut varaa vahvistimia. Ja siitä sitten alettiin juttelemaan ja tekee yhteisiä juttuja ja yhdistettiin vähän näitä, niin kuin, näitä toimintaa. Se on ympäri maanlaajuinen juttu. Se on niin kuin, että nuoriso liikehtii nyt. Se oli joskus no, ei mitään. No mitä näissä klubeissa tullaan tekemään? No sekin on niiden asia. Ei. Se mitä me tullaan tekemään siellä Sörnäisten rantatia, se on eri juttu. Moi. Painukaa vittuun päältä. Huomenna tulee katepillarit.
Skillsit jäi niin vaikka semmoiseksi lyhyeksi vaiheeksi. Sen jälkeen jengi sitten melkein siirtyi jo lepakkoon sitten. Niin kuin lepakko vallattiin sitten vähän sen jälkeen. Kirkonmestoihin ei oikein hinguttu, että siellä oli väärä toi kategoria. Työväentalollekin voi mennä, mutta sitten kun ne aloitti puhua siitä omasta aatteesta, niin silloin tuli lähettyä sieltäkin pihalle. Tota, tää on vähän niin kuin vaatteet on mun aatteita, jos joku haluaa tyrkyttää aatteita, niin mä lähden. Vielä pari kuukautta sitten tässä talossa ei juuri iloittu. Se oli rappioalkoholistien yömaja. Mutta nyt... Talossa järjestetään musiikki-iltoja, elokuvia. Täällä saavat halukkaat taiteensa esiin piirtämällä, soittamalla tai vain kuuntelemalla ja katselemalla. Mä tulin Interrail-matkalta suoraan Englannista. Helsingin rautatieasemalla nähtiin kavereita, nuorisoa. Tuo oli semmoinen huhu, että joku uusi paikka on vallattu, että se on tuolla Lauttasaareen päin Porkkalan kadulla, että kaikki sinne nyt. Että. Ihan suoraan junasta reput selässä lähdettiin katsomaan paikkaa. Että. Aika mielenkiintoiseltahan se näytti. Että. Nuoret ja vähän varttuneemmatkin täyttävät paikan. Kun alkoholistille osoitettiin uusia asuinsia, Elävän musiikin yhdistys Elmu otti aloitteet käsiinsä. Nuoret saivat kiistelyn jälkeen kaupungilta tilapäisen luvan siivota jäljet ja ryhtyä toimimaan. Siivoustöihin tuli 2000 vapaaehtoista. Kyllähän se lepakoseutu tekee hirveästi duunia sitten. Ihan niin kuin oikeata niin kuin rakennusduunia. Ihan niin kuin kädet paskassa. Ennen kuin se talo oli sitten monen vuoden päästä sitten valmis siihen käyttöön ja siinä muodossa, mitä se oli sitten se lopun aikaa. Ihan perussiivousta lakasua. Sitten välillä tietysti vähän dokattiin ja bailattiin ja pastettiin makkaraa nuotilla, mutta se oli hyvä loppukesä ja syksy. Lepakkoloilassa tehdään nyt Elävän musiikin Tyyssijaa, nuorison kulttuurikeskusta, nuorison omin voimin. Lepakkoloilla on ajan merkkejä. Niitä ovat myös nuorison oman lehdistön huima nousu, Koijärvi-liike, ydinvoiman vastainen kansanliike, Inkoon ympäristöleiri, nälkälakko kehitysavun puolesta ja niin edelleen. Alkuaikoinahan lepakko oli semmoinen, kun siellä oli bändi, niin sähän pystyt kävelemään kaljakassia kanssa sinne sisään ja vasta sitten laittaa ne kaljakassit tuohon eteen ja avaa kalja ja katsoa bändejä. Näin, että se oli niin kuin, siinä oli oikeasti semmoista niin kuin määrätynlaista vallatun talon tuntua ja niin kuin, mikä oli sitten semmoiselle 18-vuotiaalle, 19-vuotiaalle, niin sehän oli niinku semmoinen vapaus ja semmoinen. Lepakon nurkassa aloitettiin nämä hommat, soitettiin Pelle Miljoon 1980 kanssa. Mulla oli joskus vilahtanut kuva siitä, että siellä ei ollut lavaa, vaan siellä oli lainapeite näin ja sitten soitettiin siellä ja jengistusi lainapeitteen. Et siellä oli useampia tommosia bileitä. Ja sitten siellä oli ne treenikämpät alhaalla. Sitten se homma muuttui, kun siinä alkoi tulla radioa ja studioa ja saunaa ja kaikkea yrityspalvelua ja tämmöistä. Kahden puolen vuoden sinnikkään työn jälkeen Elävän musiikin yhdistyksen Elmun valtaama entinen rappioalkoholistien yömaja Lepakko alkaa olla valmis. Kaupunki on avustanut näiden 3804 kunnostamista vajaalla miljoonalla.
2500 markalla neljätä kohti. Myös huoltoviraston palkkaamat rakennusmiehet ovat olleet auttamassa ammattitaitoa vaatimissa töissä. Kaikki muu on tehty vapaaehtoisin voimin. Sehän oli. Aamulla kun heräsi treenikämpältä, niin kävi siellä saunassa pesulla ja meni aamukahville kuppilaan ja siitä se päivä lähti sitten käyntiin. No lepakko oli sitten semmoinen koti tavallaan, niin kuin, että siellä me saatiin olla ja mä niin kuin muistan, niin kuin, että muistaakseni rakennettiin se oma treenikämppä sinne alakertaan ja niin kuin, että sitä tuli sitten niin kuin tavallaan semmoinen, mistä treenattiin ja vietettiin aikaa, juotiin kaljaa ja siellä oli ihmisiä siellä kämpässä suurin piirtein yötä päivää, että se oli niin kuin lähinnä joku kommuuni suurin piirtein se, niin kuin se treenikämppä siellä, niin kuin, että silloin alkuaikoinaan. Mä en henkilökohtaisesti lepakkoa hirveän lämmöllä muistele, koska mun mielestä silloin kun me mentiin sinne, niin se haisi hirveälle ja se oli kylmä ja vetonen ja kostea. Sitten kun se saatiin kuntoon, en mä sano, että minä olin siellä sitä kuntoa laittamassa, vaan sitten kun se saatiin kuntoon, no ne treenikämpät tuli paremman puutus ihan ok, mutta sitten tosiaan se alkoi se luonne muuttua, että sitten kun siellä alettiin kyselee, että kuka sinä olet ja minne sä te meette. Niin munhan, tai meidänhän se olisi pitänyt kysyä, keitä te olette ja mihin te meette. Kun oli nämä radiohemmat, saatana helistet ja kilistet. Ja siis ihan kirjanoppineita tyyppejä. Akateeminen poika, haisee hyvänä, eihän katso eteenpäin, kun ei koskaan sivuille. Akateeminen poika. Helsingistä me ei niin piitattu, kun me mielestä helsinkiläiset oli aina niin olevinaan jotain. Lepakkokin oli ihan paskapaikka. Meidän mielestä ei mitään tunnelmaa. Se tuli siitä, että se ei ollut meidän paikka. Me eka Helsingin keikka koskaan oli Tavastialla suoraan. Se eka Tavastian keikka on muista, niin me tultiin siellä Klaikkarilla ja mä ajoin ja oli just tänne ajokortti ja sitten mä ajan eka kertaa Helsingissä. Se oli just ruuhka-aika ja sitten mä jotenkin jumituttiin siihen Anttilan kulmalle, mikä oli siinä aikaa siinä niin linja-autoaseman toisella puolella. Sitten mä näen niin kuin Tavasti on tuolla, mutta mulla ei mitään, mitä helvetissä sinne ajetaan. Ja jätin sen Klaikkarin parkki ja juoksin sen Tavastialle ja mä tiesin, että on Mustgardi, Krissa ja Atte on siellä. Niin sitten mä sanoin Krissille, että me hajataan auto tähän Tavastia eteen, mä osaan sitä ajaa täällä stadissa. Ja kaveri kertoi vielä, että me oltiin tuttu lavalle, niin joku oli todennut eka biisin aikana, että ketään helvettiä nuo luulee olevansa. No tietysti me luultiin olevamme meidän bändi, mutta ilmeisesti se teki jonkunlaisen vaikutuksen. Mutta ainahan siis helsinkiläisten miksaajien kanssa tuli aina riitaa, mutta sillä ei ole mitään tekemistä punkin kanssa taas. Vaan sillä, että ne tulee aina sanoa, että pistäkää ne kamat sillä lavalla pienemmälle. Siihen aikaan se Tavastialla oli sellainen mittari, tiedätkö, että se niin kuin meni punaiselle heti, jos tietty desibeliraja ylittyy. Sitten se oli vielä sellainen vittumainen pomo siihen aikaan, niin se oli aina kyyläämässä, kun bändi teki soundcheckia. Mäkin kun muistan, mä löin eka kerran virve, niin se mittari oli punaisella ja se alkoi tulla jotain vinkumista sieltä salin perältä. Hyvin alkoi Helsingin vallatus. Mut keikka oli ihan ok, että sinne tuli yllättävän paljon jengiä ja sitten vastaanotto oli tosi lämmin. Et oli tosi makea fiilis kyllä. Laman keikalla meillä oli semmoinen, yhden kerran oli semmoinen pieni painimatsi. Poket vastaan punkkarit. Se oli nyt ehkä ainoa ja Lamahan teki yhden Tavastia ja biisinkin sitten tämän kunniaksi, jossa kommentoidaan Tavastian järjestysmiestä sitten oikein kertosäkeessä. Muista kun Pelle Miljoona roudarit pöllisi ja Tavastiallahan oli siihen aikaan semmoset kortistot, missä oli kaikki porttikielot näin. Ja Pelle roudarit. Oli siellä Pelle, oli tekemässä soundcheckia päivänä ja kävi tsiikaa niitä kortistoa, niin että sieltä
apujaan toi mulle sen, niin kuin siellä oli. Siinä oli niin kuin mulla oli se porttarilappu himassa, niin oli niin kuin, että porttikiellon syy, lamayhtiön paskapää, kiellon pituus, semmoinen jatkuva merkki. Siinä oli mun nimi, niin kuin, oli hieno, että porttikiellon syy, lamayhtiön paskapää, pituus jatkuva. No siinä, en mä tiedä, kyllä se niin kuin, tämmöinen legendahan olisi, että olisi ollut ikuinen porttikielto, mutta en mä tiedä, kyllähän lama on meille esiintynyt monta kertaa sen jälkeenkin, että ei tämä nyt sillä tavalla ainakaan ikuista ollut, mutta saattaa olla, että tunteet kävi jonkin aikaa kuumina. Puoli jos toisinkin. Pohpastala, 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 isä vitun näkyväisessä. Niin kyllä se niin kuin loppuaikana meni siihen, ettei me niin kuin käytännössä ollut kuin Lepakko semmoinen kotikenttä, missä me niin kuin oikein voitiin taas stadissakin soittaa. Niin kuin, että käytiin aina jossain ja Tavastialki oli niin konservatiivinen siihen aikaan. Niin tuli niin kuin ongelmia, vaikka ei me niin kuin mitään riitaa haastettu. Niin kuin, että se oli vaan se aika oli semmoinen, että se, niin kuin ihmiset ei ollut valmiit siihen sellaiseen niin kuin meininkiin. Vielä ei kannata toivoa heittää. Satama- ja työläiskaupunki Kotka on saamassa keskustaansa aivan kirjastotaloa ja sen vieressä nuokkuvaa nuorisotaloa vastapäätä kulttuuritalo. Kyllä mun mielestä semmoisia merkkejä on muissakin kaupungissa, ettei tää Kotka ole pelkästään, että niinku tämmöisiä kirjakahviloita, sun muita juttuja. Mutta kyllä tää voisi jonkun verran rinnastaa tohon Lepakko-hommaan, että täällä on niinku nämä porukat alkanut itse tekemään, koska ollaan nähty, että ei tämä kaupunki järjestä mitään. Se on ihan turha luulla, että kaupunki tuo teille valmiina jonkun tilan monitoimitilan. Niin, täytyy itse sitä tehdä. Tämä Lepakko on hirveän hyvä esimerkki ja mun mielestä sitä pitäisi tehdä joka kaupungissa. Siinä oli tämmöinen tietynlainen punkasenne, että tehdään itse keikat. Että tavallaan myöskin, että se on niinku tämmöinen liike, että soitetaan itse, järjestetään keikat itse, otetaan tämä niinku koko skene haltuun niin kuin sanotusti. Ja kyllähän jos ajatellaan edelleenkin joku provisrock, niin se on tällaisen elmuliikkeen jatke tietyllä tavalla. Ja kyllä niitä on edelleenkin, jos ajatellaan, niin, ja toisaalta niin kuin Lutakko vastaavan tyyppisen liikkeen jatke. Jossain määrin ehkä Ilosaarikin, vaikka mä en tiedä, että ei käytä sitä elmunimeä, mutta että näin tämä tuli ympäri Suomeen. Meillä on semmoinen 30 hengen aktiiviporukka koossa, jotka on kaikki mukana työssä. Mikä tämän toiminnan tarkoitus on? Mihin se tähtää? Tähtää siihen, että meillä on Lieksassa kaksi tanssilavaa. Toinen on vanhoille, toinen ei ole käytännössä. Ja me nyt yritetään tarjota nuorille, että ne ei mene humppaa kuuntelemaan. Me tarjotaan niille sekä elävää musiikkia, sekä diskomusiikkia laitteiden avulla. Eihän esimerkiksi Torniossa ei sillä koskaan ollut oikein mitään keikkapaikkaa. Että siellä oli sitten myöhemmin klubi, mutta siihen aikaan ei ollut. Se oli hyvin aktiivinen elämänmusiikkiyhdistys kyllä, mutta mä en tiedä mihin suuntaan se aktiviteetti oli painottunut, kun mä en ollut mukana siinä. Minun jotenkin tyyli ei sopinut kuulla mihinkään yhdistykseen, se ei ollut punk. Tämä bussi on Iisalmen nuorten liikkuva kerho, disko ja kurssipaikka. Valtion nuorisoneuvosto on määrännyt Iisalmen kokeilukunnaksi etsittäessä haja-asutusalueiden nuorille toimintaa. Pari vuotta sitten perustettu Iisalmen nuorison tukiyhdistys kunnosti diskobussin talkoilla ja sai sen liikkeelle eilen. Autoon mahtuu 30 istujaa katsomaan filmejä, kuuntelemaan musiikkia, kursseja ja esityksiä, tai yleensä kokoontumaan yhteen ankeiden huoltoaseman baarien nurkista. Siis Torniossa, kun siellä ei käynyt bändejä. Siellä ei kerta kaikkiaan käynyt bändejä, mutta rajuin punk-bändin keikka, mikä mä näin, oli vissiin Popeda 81 työväen talolla. Se oli myöskin toisiksi ainoa keikka, mikä sillä koskaan järjestettiin. Joku
niin Moukka perusjätkä, jos oli se toinen keikka, mikä sillä järjestettiin, mutta siitä ei jäänyt mieleen mitään muuta kuin, että siellä oli Jimmy Sumeen kitaristina ja se soitti yhtä hyvin kummalta puolelta tahansa. Mutta eihän tällainen show-homma ole mitään punkkia. Siihen aikaan oli vielä lavoja ja sitten tällaisia, kutsuisinko mä niitä nyt nuorisoseuran taloissa, missä niin urheiluseurat järjesti tämmöistä viikonlopputoimintaa. Ja ne oli aika hauskoja paikkoja. Me oltiin kevätkauden avajaisissa noissa tanssitumisissa ladoissa, missä oli keskellä kamina, joka alkoi hurisea, kun me bändin bussi tuli siihen pihaan. Sitten siellä oli semmoinen joku äijä ja se sitä kaminaa lämmitteli. Mutta sitten se oli kumma juttu, että keskellä ei mitään, niin jengi kuitenkin tuli. Ja aina sitä viinaa vaan oli löytynyt, että ihmiset ei ollut varmaan kovinkaan selvipäisiä. Ja Kehä kolmosen ulkopuolella oli fani juttu ja sitten meillä oli tämmöinen mainosdiili yhden farkkufirman kanssa ja tehtiin tämmöisiä nimmarijakokeikkaa ja muuta. Et siinä niinku tunsi olevansa niinku jonkunlainen rocktähti, että muutenhan se oli aika tuommoista normaalia elämää. No vaikka perusjätkähän oli tavallaan, siis se oli just ehkä tämmöinen tyypillinen, että niinku kuka tahansa voi nousta lavalle ja ilman niinku suurempaa musiikillista virtuositeettiä, että ja onnistukai hyvin, mutta se oli ehkä tämmöinen jossain määrin Ralph Öhrin luomus. Tämä vaikutti aika paljon. Tätä elättää vieläkin itse asiassa sähköurakoitsijana, että se oli niin kuin sähkömies. Sähkö oli myös lavalla ja moottori saha. Se Maukan perustunnusmerkki. Ehkä se oli just se oli niin kuin, siinä voisi tiivistyä tietynlaista punkin arvot tämmöinen, että kuka tahansa yleisön sijasta voidaan laittaa lavalle esiintymään. Rock-täti ei pidä meistä. Koska me sen varpaille seistään. Se huutaa meille, soittakaa. Punkin väärin ja lujaa. Emme väärin osata soittaa. Kompiatteri oli silloin tuolla Hämeentiellä ja niillä oli jotkut bileet. Sitten meidät kutsuttiin sinne bileisiin ja sitten pyydettiin, että jos me vedettäisiin se pari biisiä. Sitten me vedettiin ja Pasilla ei ollut plektreja. Sitten mä sanoin Mikki, että voisiko joku lainata plektran, niin sitten se tuli vaan pitkä nahkaratsi päällä. Jätkä tulee se, että salin halki, niin kuin joku lännen kostaja. Ja ottaa niin kuin taskusta kourallisen plektran. Soittakaa punkit väärin ja lujaa. Se oli Albert Järvinen. Sitten oli plektreja. Niin, se 80-luvulla oli se oma, niin, se oli vaan sitä, että oli hirveästi bileitä. Se mua ihmetytti sitten, että sillä lailla sitten oli kai rockstara, että kun meni musiikkikauppa johonkin tuttuun, niin sai tavallaan puolet halvemmalla niitä rumpukapuloita tai jotain. Tai Jyväskylässä oli yksi pizzeria, missä me saatiin niin kuin ilmatteeksi pizzat, kun me syötiin. Tai tultiin sinne sisään. Tänä iltana en mä aio, patas pöydässä kaljaa juoda. Tulis nyt vaan jotain musaa kovaa. Teille taitaa varmaan riittää se, mitä teille tarjotaan. Mulla ei oo nälkä makkaraa. Oli tämä meidän bändi ja sitten oli Problems ja CS4 ja C-yhtiö Jyväskylästä ja sellainen
yhteinen elppeli mitä pohjalla. Ja sitten sen tiimoilla järjestettiin myös kiertue. Se oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun me oltiin niin kuin jossain kiertueella. Se tuntui aika hienolta. Se pohjalla kiertue tuli, no siellä alkoi, joo, siellä alkoi semmoista eroa ehkä huomaamaan, että niin kuin kimmat alkoi katsoa vähän eri lailla meitä soittajia. Mä jotenkin muistan aina se keikan jälkeen aina niin kuin mimmit tuli juttelee Tumpin kanssa ja sitten kaikenlaiset runopojat ja nuoret vertterit kärsimyksinne niin tuli kyselee multa, että mikä on elämän salaisuus. Ja totta helvetissä mä kerron sen niille. Olisiko se ollut joku Pohjala-keikka, että siellä oli jotain muitakin. Niin kuin, kyllähän Pelle oli niin kuin ykkönen silloin, niin kuin, että kyllä se niin kuin näytti siihen Suomeen semmoisen. Niin Pelle Miljoona 1979 oli kai silloin bändin nimi. Se oli Suomessa silloin parasta, mitä rahalla sai, niin kuin, kun oli 16-vuotias. Niin kuin. Se oli helvetin hyvä. Mutta sanotaan, että fyrkkaa siitä ei silleen tullut, että Atte myi jotain oheistuotteita, nappeja ja tämmöisiä, ei siis mitään, tarkoita näitä pätsejä, siis tämmöisiä rintamerkkejä myi ja ne meni aika hyvin kaupaksi, koska jengillä oli niinku varaa ostaa jopa semmoisia, mitäköhän ne maksoi silloin, en mä muista, että joku, sanotaan nyt vaikka olisiko markka paha hinta, niin sitten Atte niin solidaarisesti, nyt se sana tuli sieltä, solidaari, hän jakoi niitä markkoja sitten meille. Ja sehän oli aika, kun niitä joka ilta sai niitä summia, niin sitä oli vähän aikaa, tiedätkö, silleen rikas. Eli me siinä kesänä sitten tutustuttiin ja sitten kun mä muutin tuonne Stadiin, niin, tai sinne Espooseen, niin sitten Tumpilla ja Problemsilla, niillä oli kämppä tuossa Sörkassa. Sitä kutsuttiin punkhausiksi. Ja Pellehän tosiaan tuli sieltä Haminasta sitten ja alettiin jammailemaan niitä ja näitä. Ja mä muistan Dakkeli sitten, Rapodak Jones löytyi jostain. Ja Taskenenhan oli silloin, niin kuin sanoin, lähti matkalle ja sitten se oli tarina kertoo, että se olisi ollut ihastunut johonkin ihmiseen, johonkin Israelissa tai jossain muualla tuolla Ukapukamaassa. Niin se oli mennyt Patti Smithin konserttiin ja sitten se oli kuullut, kun Patti Smith vetää tuon sen Because the Night, joka on Bruce Ringsfieldin kappale, niin niin sitten se jotenkin siitä sai kiksit ja sitten se nyhdessä varmasti samana. Tuli sen biisin kanssa sitten takaisin hertsikkään ja sitten niin kun näytti niitä sanoja taas mulle niitä haikuja tässä. Sitten mä olin, ei jumalauta, nyt on lopullisesti se on, että on niin kun tahdon rakastella siinä. Hei, me ollaan niin kun punk-bändi, ei mikään Matti Esko tai tällainen homma. Niin olihan se ihan liimapaperi ja se melodia, mutta ei se siis, hieno biisihän se varmaan on, tai onkin. Ja ei kai se ihmiset voi väärässä olla, en sitä väitä. Se oli jo lällyhän se oli. Jumalauta, se ei tainnut ainakaan olla mitään hardcorea enää. Mutta ei se kyllä ollut humppaakaan, että se oli jotain siitä väliltä. Rockia se kuitenkin on. Jotenkin semmoista niinku rakkauslaulu ei sopinut siihen punk-skeneen, kai se niin oli. Vaikka Problemsillakin oli Katupoikien levyllä Me-biisi, jossa niinku tavallaan
laulettiin niinku rakkaudesta, mutta ei, no, siinä oli enemmänkin tykkäämisestä laulettu. Siinä on selvä ero, ettei siinä niinku... Ehkä se oli siihen aikaan, tai jotenkin se oli mauton toitottaa tahdon rakastella sinua, koska se on ihan päiväselvä asia, niin kuin, että mitä sitä nyt tahdon olla sulle hyvin hellä. Niin kuin se jotenkin muistutti sitä niin helvetistä. Sen huomasi sitten, kun meni keikoille tonnekin tota, pois Helsingistä maakuntiin, niin, kun jengi tunnisti sen biisin ja tuli ja niin kuin hulluksi, niin sitten tämä nyt on kyllä jotain tapahtunut. Pelle ja nää lähti siihen matkalla tuntemattomaan ja Eppu normaali jonnekin muille ja meillä oli sit vähän se niinku, että ei helvetti, että me ei anneta periksi, että me mennään niinku vielä tylympään. Me mennään niinku vielä tylympään runttaukseen, että me mennään vielä niinku pahempaa ja pahempaa. Siis kohti tätä, mistä tuli hardcore ja sitten niinku myöhemmin. Ja mikä siitä johti niinku semmoseen umpiseinään, mistä ei ollut enää niinku mitään suuntaa mihinkään, että se oli niinku semmoinen totaalinen seinä ja niinku, että... Me ollaan tehty hyvin monenlaista musiikkia vuosien varrella, mutta on punkista peräisin aina se ajatus, että me voidaan tehdä mitä vaan. Mikä meitä sattuu kiinnostaa, mikä tulee eteen. Me voidaan tehdä humppa- tai saaristolaisvalssi, jos se kappale tuntuu sitä vaativan. Et sen ei tarvitse olla ikään kuin oikea oppi, niin me voidaan itse keksiä uudestaan, miten humppa- tai saaristolaisvalssi tehdään. Mulla on sellainen fiilis, että mä tahdon tehdä enää mitään yhteiskunnallista musiikkia. Ja sen takia, että mulla on sellainen reaktio, mä oon niinku painunut ihan oman kuoreen ihan sen takia, kun jotkut ihmiset pitää niinku mua enää profeettana ja enää sellaisena. Niinku ei kukaan ihminen pysty ottamaan vastuuta kenestäkään toisesta. Sä voit hokea jotain juttua, vaikka kuinka paljon päässä jotain, jota sä pidät jonain uskon kappaleina. Mutta jokaisen täytyy henkilökohtaisesti kuitenkin elää oma elämänsä. Skene oli muuttunut oikeastaan sellaiseksi, että oli uuden aallon bändeistä. Monesta oli tullut isoja menestyksiä. Ja jos jostain tulee iso menestys, niin punkkarihan ei tykkää sitä enää. Että se ei silloin enää kuulu. Se oli enää meidän musiikkia, se oli niiden musiikkia. Ja sitten oli syntynyt tällainen hardcore-alakulttuuri Suomeen, johon liittyi kaikki pienlehdet ja kasettien vaihto. Ja tällainen, musta niitä bändejä oli satoja. Hardcore tuli jo, alkoi painaa tää, niin mehän alettiin olemaan niille jo sitten niin kuin rock-tähtiä. Että vittu, ne menee autolla keikalle, vittu mitä Elviksiä saatana. Sitten se meni jo semmoiseksi saatana uskallahkoksi, mikä ei kiinnostanut mua enää niin kuin pennin vertaa, että ruvettiin kyttää saatana niin kuin kaiken maailman saatana asioita, että sitten hävisi viimeinenkin hauskuus sen tuolta hommasta. Ja punk on ollut semmoinen, että näin täytyy olla, vaan se piti olla se elämän style itse niin kuin elää ja tehdä. Ja että jotkut tajus sen, että tässä vaan niin kuin dokataan ja niin kuin, että valtiot tai nostetaan työttömyyskorvaa. Mä luulen, että se meidän 1980-bändi hajosi kyllä siihen, että me tehtiin vähän liikaa keikkoja, että... Sitten siinä alkoi olla sellaista, että se ei ollut enää sitten niinku
kovin hauskaa se juttu. Ja no sit siinä oli kaikenlaista muutakin, niinku Rabudak ja Stefan Nilalla alkoi olla niinku vähän omia harrastuksia. Ja mä olin päättänyt ennen rocktähtä, että mut tulee sähkömies ja nyt mä oon sähköyhtiössä työjohtajana, ei se nyt ihmeellisemmin ole mihinkään vaikuttaa. Ehkä vaan, että mä oon kova äänisempi tuolla työmaan kokouksissa kuin ne muut. Et mä osaan kyllä sanoa kannan ja osaan niinku esiintyä. Esiintymistaito on aika... Se on lahja, sanotaanko sillä, että jos sä uskallat esiintyä ison ihmisporukan edes just niin kuin sä itse haluat ja pidät siitä loppuun asti kiinni, niin silloin ei ole mitään hätää. Koko elämä menee niin kuin sit eteenpäin. Kun mä en niin kuin ikinä silleen, vaikka mä tykkäsin tehdä musiikki näin ja hölmöillä, mutta en mä halunnut ikinä olla mikään semmoinen johtotähti tai joku niin kuin Jeesus tai silleen semmoinen johtaja siinä keikkuu edessä ja ollaan niin kuin, niin semmoinen tappi. Mä ajattelin, että mä en ole koskaan niin kuin lähtenyt tekemään niin kuin rockia sen takia, että mä tahtoisin olla joskus joku rocktähti. Mä niin kuin eräällä tavalla mä vihaan sitä, että tällä hetkellä mä oon niin kuin joku rocktähti. Tänä päivänä, kun mä menen sinne pizzeriaan, no ei se kyllä ole olemassakaan, niin eihän ne tietäisi eikä tuntisi. Mutta kapulakaupassa ne tuntee, mutta en mä niitä kapuloita saa enää puolen hinta. Täyden hinnan ja vähän väällekin pitää maksaa. Että sanotaan, että onni on katoavaista. Kaikki hyvät asiat niin kukoistaa hetken ja sitten ne on pois. Sama kävi niin hippiliikkeelle, että se eli San Franciscossa pienen hetken ja se oli kaunis aika historia ja sanotaan, että siinä vaiheessa kun joku suuret levyyhtiöt kaappaa jonkun tällaisen alakulttuurin siipiensä suojiin, niin se on, silloin alkaa kuolinkellot soimaan. Et, sama melkein kävi kyllä punkillekin. Joo, mä taas lopetin kesän lopussa koulun ja sen jälkeen jatkoi keikkoja ja tossa nyt vähän aikaa sitten lopetin keikat ja en ole noihin sähkömiehen hommiin pyrkinyt ja mä oon nykyään levyyhtiön palveluksessa ja lähden tossa ensi vuonna armeijaa. Kaikki mun mielestä on ainakin ihan hyvin mennyt tähän asti ja kyllä mä musiikin parissa aion jatkaa vielä, mutta en mä ota sitä vakavasti, niin kuin en mä ottanut sitä koskaan.